Koirapalvelu Hulmanteri on tämä minun yrityksen nimi. Ja se lähtee ihan puhtaasta rakkaudesta koiriin. Mä jossakin törmäsin semmoisen mainokseen, että mitä jos alkaisit hoitaa niin kuin ihmisten työpäivien aikana heidän koiriaan. Ja sitä ajatusta rupesin sitten pallottelemaan. Ja olin tässä Dogstopilla harjoittelussa ja tuli Dogstopin omistajan kanssa sitten monesti juteltua tästä yrityksen perustamisesta ja että pistäisin oman toiminimen pystyyn ja että mitä mä tarjoaisin sitten sillä yrityksessä. Ja sitten tuossa vuoden taitteessa sitten Tanja laittoi mulle viestiä, että hei, että kiinnostaisiko sua ruveta sitten tähän heidän tarjoamansa koirapäiväkodin vetäjäksi. Ja mä olin siinä sitten vähän aikaa silleen, että no voi hyvänen aika. Ja ei sitä kauheasti tarvinnut miettiä sitten, että mä kieltäytyisin, vaan lähinnä sitä sitten, että miten hommat rupeaisi järjestymään. Nupa Lilli tän. Lilli! No niin. Käydäänpä kahtoon. Se yrittäjäksi alkaminen. No sinä olisit se oli semmoinen ensin semmoinen vähän semmoinen kauhun tasapaino. Et mulla ei ole suvussa eikä lähipiirissä, ei ole hirveästi yrittäjiä. Niin se ei ole semmoisena verenperintönä tullut mulle. Niin se ensin se tietenkin hirvitti, että pärjäänkö mä, osaanko minä, mitä siitä tulee. Mutta sitten taas toisaalta, kun mä mietin sitten sitä, että miten paljon mahdollisuuksia se minun työni tekemiseen ja työpäiviini tuo se, että minä olen yrittäjä, niin mä vähän siinä sitten niiden kahden asian välillä tasapainoilin. Ja selvästikin sitten ne positiiviset asiat sieltä sitten nousivat enemmän siinä vaakakupissa, kuin entä sitten ne negatiiviset asiat, niin päätin sitten ryhtyä yrittäjäksi. Mennäänpä, niin lähdetään käymään pissalle. Lähdetään käymään lenkillä. Aamuhan alkaa sillä, että koirat tulevat. Päiväkoti aukeaa 7.30, jolloin voi sitten ruveta tuomaan koiria. Ja tosiaan siinä otetaan koirat vastaan ja vähän käynnistellään koko myymälää ja käydään keittämässä kahvit koirien kanssa ja tällä tavalla. Ja sitten siinä vähän on semmoista, jos on uusi koira, niin ne saa vähän leikkiä keskenään sitten, uudet ja vanhat koirat. Ja tuossa jossain aamupäivällä 10-11 aikaan sitten, niin lähdetään käymään ensimmäinen aamulenkki. Sitten sieltä kun tullaan, niin siinä sitten on taas tämmöistä leikkiä ja touhua. Ja jossain tuossa puolen päivän aikaa sitten, niin on huomannut, että koirat alkaa olemaan jo niin sippi, että sitten ne vähän niin kuin rauhoitetaan päiväunille, että niin katsotaan, että ne alkaa sitten nukkua ja levätä ja tälle, että sitten ei niin kuin enää anneta niiden riekkua siinä, että kaikki saavat vähän levätä ja oi, mitä täällä on? Mitä täällä on? Oho, sinnekö ne tippu kaikki lattia? Sieltä kun ne sitten rupeaa heräilemään pikkuhiljaa, niin lähdetään sitten taas käymään ulkona ja sitten onkin taas semmoista leikkiä ja sitten minun ohjauksessa sitten puuhaillaan, että voidaan tehdä vaikka älypelejä tai tehdä jotakin tämmöistä arkitottelevaisuutta tukevaa toimintaa. Hyvä! Oiku taitavaa! Tähän meidän hoitopäivään voi sisällyttää palveluja tuosta Dogstop Oulun puolelta. Siellä on valittavissa esimerkiksi voi käydä uimassa, saa hieronnan, voi käydä fysioterapeutilla, voi käydä vesijuoksumatolla tai sitten voi vaikka käydä trimmaajan palveluja hyödyntää sen päivän aikana. Eli jos on vaikka töissä kiireitä, voit tuoda koiran tänne hoitoon. Päivän aikana minä käytän sen koiran siellä trimmaajalla ja sen jälkeen se tuodaan tänne päivähoitoon takaisin ja omistaja voi sitten sen työpäivän jälkeen käydä sitten hakemassa sen koiran täältä. Ja se on valmiiksi trimmattu ja saanut samalla myös sitten aktivointia ja virikkeellistämistä, niin on hyvin tyytyväinen koira sitten.